No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä pistän teille tämmösen haastevideon taas. Ja tää haaste, mitä minä, Mikke ja Jooniks tehtiin, on random hakkuhaaste. Eli tässä haasteessa meidän pitää pistää hakkujen kohdalla randomille, eli kun me mennään sitten matsiin, niin tulee random hakku kaikista hakuista, mitä meillä on. Ja sitten sen värin hakku, mikä tulee, niin sitten sen värisiä aseita saa vaan käyttää. Ja me sovittiin, että me saadaan käyttää ihan hiileä ihan vapaasti, mutta sitten jos jollakin on liohakku, niin se ei saa käyttää campfire, ja jos jollakin on sininen hakku, niin se ei saa käyttää launchpadia. Me sovittiin silleen. Ja sitten vielä mainitsen tässä näin, että mun netti oli todella huono tässä matsissa, niin mun pingi nousi yli 1000 tässä lopussa. Ja kaikki lagasi ihan saakelisti, niin kiitti Mikelle, kun tallenti gameplaysä, niin sai jotain vähän parempaa gameplaytä kuin mun lagaamista gameplaytä. Et kiitti Mikelle, että käykää tilaa Mikel kanava linkki deskissä ja käykää tilaa Jooniksi linkki deskissä siihen, että Miken gameplaystä vähän huonompi laatus, kun sillä on eri pleikka kuin mulla, niin sen ei pitäisi silleen haittaa, mutta kunhan ymmärrätte, että Miken laatu on 720 ja mun on 1080p. Okei, joo, mutta toivottavasti pidätte videosta. Koitetaan saada tälle videolle 200 tykkäystä. Ja ehdottakaa kommenteissa seuraavaa haastetta. Ja jos joku kommentoi semmoisen hyvän haasteen teidän mielestä, niin jättäkää tykkäys, se haasteen ehdotus, millä eniten tykkäyksiä, niin on seuraava haaste, mikä me tehdään, ellei se ole joku Skybase, koska Skybase ei tehdä, koska se ei tule ikinä onnistuu. Ja sitten jos se on semmoinen haaste, mitä mä oon tehnyt jo. Mulla on mun mielestä soittolista mun kanavalla kaikista haasteista, mitä mä oon tehnyt. Voitte käydä tsekkaa sieltä ne haasteet, mitä mä oon tehnyt, että te kommentoisi sitten samaa, mitä mä oon tehnyt. Okei, joo, mutta ei mulla mitään muuta. Että toivottavasti pidätte videosta. Ja muistakaa pistää kanava tilaksi, jos sitten vielä ilmoitukset päälle, niin et missään mitään näitä mun tulevia videoita. Mut joo, että nähdään sitten seuraavalla videolla tai striimillä. No niin, mikä hakku mulle tulee? Mulle tulee voi vielä. Mulla on sama hakku kuin ei viimeksi. Jooniksikin on sama. Varma. Kattakaa mikä hakku mulla on. Kattakaa minkä mä laitoin. Hyvin helvetti. Tää on. Joo. Mut Mikke, meillä pusee, mut me mennään tiltteliin. Kato, hei. Älä kato sitten nimeä, mut mennään tiltteliin. Eli kun me mennään Lazy Linksiin. Tiltten vaihto paikkaa, se on nykyään tuolla. Mut joo, minne me mennä. Mistä niin. Muuten löytää liila hakku? Häh? Liila ase siis. Eli mistä? Liila hakku varmaan löytyy sun ihmistä. Anna. Mä löydetään se täältä liila ase, koska mä haluun tehdä sen tehtävä. No vittu, hypätään sit tonne. Mik? Oi isä, mun pitää käydä tuolla. Miksi? Se yrittää tästä nettiä. Se yrittää tästä nettiä. No, mä vitin väittää vastaan se heittää mun pleika ikkunasta. Tai sit sä heität kohta modemin ikkunasta, vittu homo. Onneksi ei kuullu tätä, kun sä nähti. Mikko sulle hentää? Se on vähän pois sen markkerista. Jep. Saattaa... Katsokko sä lentää mapista ohi muuten? Meniskö? Ei, se törmäs vuoreen, fuck. Ai niin, sä tarvit liilaa aseita. Hei, liila haulikko! Onko? No niin, liila uuden haulikko. Joo, tässä pää. Vissi, en mä olen ihan varma. Joo. Nice. Oh, nice. Nice. Oh, liila MP90! Mikä MP90? En mä sanoin P90. Mut täällä on harmaa pistolissa. Uijuma liila MP90. Ole sinä hiljaa ja mene kotiis. Mun tyyppi menis kävellä MP. Alas. Että me läntettiin tänne, eka juttu mitä mä ekat kaksi aset mitä mä löydän, niin on liila se uusi haulikko on liila pesari. Se on P90. Tää neropatti sanoo MP90. Mä sanoin P90, mut toi neropatti MP. Oli se MP siitä vittu. Nice. Oho, liila MP90! Joo. Sä sanoit MP90. Tänne tappaletta. Niin, ja mä sanoin, että sulla ei oo elämää, onks se totta? On, okei. Okay. Mikke, mä löysin sulle liila haulikko. Mulla on edelleen liila uusi haulikko. Tää ei niinku kuuntele mua oikeesti. Sä on ollut tuplapumpu. Mä olin just Kossu tuli taakas, mä olin se, Kossu, eka ase minkä mä löysin, kaksi eka asetta oli liila haulikko ja liila pesari. Kossu oli sitten, kyllä onko se liila haulikko? Shut the fuck up. Mikke, mulla olis sulle liila suppressorskari tai liila skari. Suppressorskari. Hei. Kiitos kyllä. Mulla mä löysin ei ku. Okei. Mä löysin tää me ei puhuta totta. Koska mulla on tää vitu oranssi astronautti asu saakeli.
Tää vittu niin Kossun katsoja asu kun voi olla. Kossun katsoja on silleen, ihan kun mä kattoisin peiliin vittu. Näis. Muuten tota, mä droppaan nää skarit tänne, miss mä oon. Skarit? Niin. Onks sulla paljon kare? Oh, mulla on kari taalasma. Kumpi on parempi, suppressor vai ei suppressor? Ei suppressor. Se on vähän niinku puhuis, et kumpi on parempi, kortsu vai ilman kortsu. Protection or not? Mä taidan ottaa suppressor skari. Mit? Älä ota. Okei, mä otan normiskari. Älä ota. Älä ota skari ollenkaan. Mä en voi ottaa kumpaakaan, kun mä menin sanoo ton jutun, vittu. Mikki, me ei pitää mennä alueelle. Joo, ei mikään Kirssille. Kysyis ne Pajalt Koltsulla vai Ilo? Kysy! Miksei hyppä niitä Riftil Koltsuun? Oh, sorry! Onks siel toista? Ei! Itki Riftil Koltsu! Tää oli Kosta. Kosta mistä? En mä tii. Mikki mä venäas? Tää oli vaan alue. Tää yhtä nopee kuin alue. Tuolla alhaalla on ihminen. Ei mä sniputa tuo äijä tuota. Haastetaaks? Missä se on? Missä katolla. Ei mä näe sitä. Tiilikatolla. Missä se on? Tiilikatolla. Ei kun mä katoin tuota toiskin. Mä en näe mun tyypin takaa tätä. Mä sanoin, että oot läskin. Bailout. Ah. Joo, hypätän pois sitten. Noni, mä otin fall. Tätä damage ihan vitusti. Mä oon pro-pilotti. Ole hyvä, bro. Siinä on minis jet. Tos on kultainen, sininen taktikainen. Joo. Mä otan scope assaulti. Tummin. Paljon teillä assaat? 170. Tähän lentää lentokone. Oh, mä tuhoisin sen. Mä tuhoisin sen lentokone. Meitä mä assaat kute. Mitä assaat kute? Sit kun pystyt. Sit kun toi lähet. No, voi vittu. Okei, okay, se tyyppi on lobby. Sillä ei oo armori. Ai ei, sillä oli armori. Mikki usuis. Sillä oli armori. Sillä ei, joku tulee alas. Joku tuli astu sua alas. Mulla ei matskuu. Oh. No se oli näköjään vaan niitti. Oliks tänne matskuu? Tässä on lentokone. Mä tuun hakee teitä. No mikä vittu? Mä tuun hakee teitä. Noniin, hän tai... Oh, Jooniks menee ineen. That what shit. Jooniks meni ineen. Tippu vuorelta alas. Jooniks perk... Tapetaan nää. No niin, tietenkin ne osuu muuhun. Tiputin se vuorot! Se meni nokkiin, Okei, mennään alueelle päin. Me tohon vasemmalle vuorolle. Mikke, me saattaa mennä se ziplinelle. Mitä mä sanoin, että se buildaa se yks? Mitä vittua, miksi täällä on ihminen? Sisällä. Mä en osu skopeassa autilla. Vieressä. Siellä tulee ihminen, että sieltä takaa jostain. Pakko osu tuohon puuhun. Missä? Miks te saatte nää hyvät aseet? No, kun sun... Siis mä ammuin tuohon puuhun. Anta parempi hakku. Niin, mutta... Niin, vittu paskaa. Mulla on 5 bandagea. Onks sun snipu? Onks sun snipu? Ei. Fuck. Mulla tässä voitu tässä juttu. Niin, mulla on scope assaultti. Hei, chipline! Chipline, chipadidao. Oh fuck, chipadidao. Chipadidao, Kossu, is gay. Mä rokkasin toisen, mä en tiedä mistä toinen on. Toinen on alalla. Nokis. Olisiko nää se noin? Se yksi tulee. Niin sä oot kadrit wolf killeri. Se tippu. Mut se ei kuollu. Tanssi vähän päälle. Se bildaa ylös. Se hyppää launchpadilla karkuun. Hitattu 80. Lähetäänkö perään? Oh, nice. Miten mä hittaan näin hyvin? Sininen bolttis kyllähän näin. Mä vaan tuhoa sinne. Näikö se Jooniks? Onks sä ylpeä musta? Jooniks huomaks ketäs? Mulla on nolla tappoo. Ei huomaa. Tän takia mä tulin mukaan. Mulla on nolla tappo. Kiitti Mikke kärrys. Hei, mennään launchpadin. Tai siis... Mä en voi mennä. Mä en voi mennä. Kato Jooniks tää. Mennä. Kamikasi! Kuin pitkä mä... Voi jumalauta. Siinä noita loot, etkä hakee jotain kivoa, jos on. Joku snaippas mo. Täällä on huntingi. Mä en uskalla mennä, mä pelaan, mä menen tilteri taloon. Mulla on matsku ja mua snaipatti tuolta shiftistä päin. Todennäköisesti, eli tai siellä. Pyörät nolla tappoo sulle. No kiitti, niinku, tää on tää matsi, milloin mä en saa tappoja. Saaksä joskus. Saako? Mulla on äijä. No vittu. Mä menen piiloon. Mä oon tulos. Oh, mä olisin bolti katolta.
Vittu! Mikke, mä tarvin apua. Mä sanoin, että siellä ei. Se oli se trumpilo. Hyppäs alas, S. Mä muomataan selkää turretun. Vittu! Aha. Mitä ei pildaa? Päästä revaa. Mulla on tulos. Onks ne samaa tiimiä? Jos se on, niin ne on levittäytynyt ihan saakelista. Mulla on viis... Ehit. Tää lentokone. Ehit. Nyt kaikki turpa kii. Onks se shieldi? Sä oot aina, joka puhuu. Mä tarkoitin niinku ampumisen suhteen. Oh fuck. Mulla lagaa! 300 pingi! Mä kuolin tän takia, kun mulla lagaa. Mulla oikeesti lagaa ihan saakeli. Se on hitattu ihan saakelista. No, no, mulla oikeesti... No. Miks matsin lopussa tulee nää lagipiikit? 500 ping. 600. Mä en voi hiilaa. Mä en voi hiilaa. Vittu, täällä on isoja sieltä, koska kaks vielä. Se on varmaan sen takia, kun... Digiboksi on nyt päällä, kun... Joo, mä en nyt voi kieltäkään, että se kattaa. 70 pingiä. Heitä tää ikkona pois. Mä voin hiilaa. Mä voin hiilaa, digiboksi on päällä. Oli lilla polvi. Oh. Saikille digiboksi. Vittu. Digiboksi kyllä aina kaikki, mitä ei voi hiilaa portista. Ois kiva saada tappo, mut kun lagaa. Mä vielä launchpadin. No, kiva et sulla. Sä et voi käyttää tätä. Niin onkin aika kiva. Oh, mä menisin osuu. Oh, mä hittasin 29. Tää build on näistä hyvin nopeeta. Mikä tuolta tulee, mikä SS on vielä tyyppi? Mä aloin, tuu alueelle. Ai joo. Mä vittu jää sinne, ei tule alueelle. Mä kaks pandageenä. Oh, mä nokki! Oh. Minne meni mun armori? Sulle ei tajalla enempää. Koska tää ei oo mikään vitun BO. On. Anteeks. Tos. Armori. Mulla on yksi minis jäädi niin enää, että en mä tolis tää myöntä. Ai et. Tää on ihana viinätä, kun istuu peiton päällä. Et paska pelaa tai mitään, mut sun pingi. Niin, 585 pingi. Niin, mä menen siis tätä, että oliks ihan järkevää tiputtaa sulle kaks minisiä, niin että itselle enää yks. Niin joo. Ei voi mitään. Mä just tuntuu, että kuka tuot vasemmat tulee. Pusketaan vaan alueelle. Missä se vika on? Toinen tulee oikealta täältä. Se yrittää yllättää. Surprise, motherfucker. Ilon lähe, motherfucker. Vittu Mikke! Sä tulit mun eteen. Ilon lähe, motherfucker. Surprise, motherfucker. Tilan lää, motherfucker. Vittu Mikki! Ei oo lää, motherfucker. Mä olin sun takana, mitä? Kiitot. Tää ei oo mieluisin... Kosko vähän lagaa. Joo, osuu! Osuu! Mihin mä ammu? Mä en tiedä, onks se vihollinen siinä vai ei. Kosu ääni lagaa ja huolella. Kosu puhuu puhelimes, mayday. Missä se äijä? Ei, se on täällä jossain. Kossu puhetta, kuuleeko se Jooni, mitä me kuulee? Mikki, tallenna sun klippi. Vittu, nyt se yks tulee täältä. Miks tulee täältä? Mä puhe puhelimeen. Mis mä oon? Mä en tiedä, mis mä oon. Mä nokkasin toisemman 2 HP, kossu. Ah, kiva, sä oot 2-1. Mä en kuule mitään. Se yks on täs mökillä. Hitattu 40. Heittäs muhun. Oota, mä hiilaa. Mä en pysty... Hiili tippu stormiin. Mä en pysty buildaa. Hyvin. Pysy hengissä, kossu. Mä oon 52 HP. Mä oon 59. Missä se on? Se on täs mökillä. Tän puun vaan. Mm. Onks se mökin sisään? Tipuin! Mä en pysty buildaa, Mikke! Teillä on hyvä määrä HP:ta niinku tohon stormiin. Joo, on. Mulla on yks pannake hiillä, mun loppu... Se on Mikke mulla alapuolella. Joo, mä näen sen. Please tapaa se! Yeah. Oi vittu! Mulla on 8 tappoa, miten vitus? Hei, tässäkin mä tulin mukaan, kato. Joo, mulla on yks. Mä tapoin... Mun pingi oli 980. Puhelimessa. Tallennissa Mikke sen klipin. Jeeva, tällainen just. Joo, lähden tässä mahdollisimman nopein. Toivottavasti ensi haastevideo mun netti on vähän paremmassa vireessä. Kiitti.